80. Joo. Mä käyn katsomaan Kiva kassi. Mikä kassi? Käsi. Hand. Finger. Kiellä. No ei purkki ole kieltänyt. Sano, että se koskaan kieltä, eikä kiellä koskaan. Mä tiesin, että se voi kieltää. Hei. Purkista. En mä usko, että siellä on mitään. Nyt Essi parempi ratsastus. Parempi. Jumalauta. Mä katsoin, että se kieltää pihalle. Se olisi jo vähän paha pylly. Nyt Essi pistä kaikkes peliin. Essi ei ollut tänään hyvä ratapäivä. Nyt ratsasta hyvä. Kaikkes peliin Essi. Ratsasta Essi hyvin. Ok. Ui, mä näin missä Essi menee. Suoraan eteen. Mä näin missä Essi oli. Jää käy siihen paikalleen se. Älä, se oli suoraan sen edessä. Mä en nähnyt yhtään mitään missä Essi meni.